No terve! Joo! Tänään ollaan vähän tasoittelemassa tasausägneellä. Tietenkin veturina toimii Magnum. Ykköskone tietenkin. Ykköskone. Joo. Mitäs? Joku on painellut tuota nappea. Engine ja PTO RPM-nappeja on joku painellut. Minä en oo ainakaan. Joo. Tässä miksi pitäisi tietää ton tapin kierrokset, kun eihän tässä on tiedä varmaan 5 vuoteen mitään pyöritettävää konetta perässä. Tää on jäänyt, Magnumi on jäänyt vähän niinku sellaiseksi vetoraktoriksi. Vetoraktoriksi. Tälle ei muuta kuin tässä on pelkästään vedettäviä työlaitteita. Mitkä laitetaan koukkuun. Tai no itse asiassa tossa kyllä on toi vetokita on kiinnitettynä noihin nostolaitteisiin. Tai ei se nyt oikein vetokita ole, mutta siinä on tappi, mikä laitetaan 2 reiästä läpi ja sit se menee se silmukka sinne. You get the idea. Kyllä te ymmärrätte. Tässä oli aamulla pikku hässäkkää ja mä oon ollut tästä viikollakin kääriä hihaa oikein. Tollaset ruhujeet. Kaaduin oman käteni päälle. Tosta takeesta niin noiden piikkien välistä jotain kiviä potkii ja hakkasin pajavasaralla irti, niin liukastuin ja kaaduin oman käteni päälle. Tai en mä nyt, no joo, sillain että niinku tulin käsi edellä runkoon noin ja mahallani kaaduin käden päälle näin. Saatana hyvä, ettei murtu. No teki aika pirun kipeätä kyllä. Aamulla oli vielä kylmäkin. Se. Joo, mä eilen kynsin tämän pellon ja mä oon äästänyt tän jo 2 kertaan, mutta ei tää nyt oikein vielä ole tarpeeksi tasainen. Ja sitten noin reunassa noin lopetusmaat, niin nekin pitäisi jotenkin jollain tavalla vielä saada. No, ehkä vielä kun tekee 1 päistekierroksen kun lopettaa, niin ehkä sitten ne menee umpeen. Ja nämä saarekkeet, nämä on kyllä vähän kyllä hankalia. Joo. Huomenna sitten pitäisi toi lokko kyntää, missä on nyt nurmea. Piti eilen kyntää tämä pala eilen piti kyntää New Hollandilla, sillä 175 temmillä niinku kaikki maanviljelijät, tai ehkä nuoremmat maanviljelijät, suunnilleen 30-vuotiaat, vähän alle ehkä kutsuu sitä aina temmiksi.
eikä TM. Temmi se on. Mä ite tykkään kutsua sitä ihan vaan TMX tai 175. No, ihan sama. Mitä mä selitän? En tiedä. Niin. Alun perin olisi pitänyt kyntää tuolla sillä 5140, sillä maksumilla, sillä pikkumaksumilla, mutta sille tuli joku hätä. Mä en oikein tiedä mikä homma siihen tuli, kun se ei enää liikkunut mihinkään. Tai vähän se nytkähteli kun laittoi sillain, että vaihde päälle ja suunta eteen tai taakke, niin kyllä se vähän sillain nytkähti eteen tai taakkepäin, mutta ei liiku. En tiedä, että onko siinä joku perin paha vika. En mä usko, että kytkin on lopussa, kun ei siinä nyt. Kyllähän se rupeisi kyllä se huomaisi, että jos se luistaisi, niin kyllä se niinku töitä tehdessä huomaisi, mutta kun se saman tien jossain kohtaa se vaan niinku sanoo irti itsensä, että ei, en liiku, ei, siihen vedetään raja. Siinä on muuten iso kivi, toi pitää poimia jossain vaiheessa. Joo. Oishan se tietenkin ollut nopeampaa. Mulla oli ne 4-siipiset taurat, mitkä oli alun perin tarkoitus laittaa siihen maksumiin, niin se on ollut nopeampaa niillä 5-siipisillä hinattavilla auroilla. Mutta no, ei ainakaan puhti loppunut traktorissa kesken. Sehän veti sitä ihan menneen tullen. Ihan niinku like nobody's business. Joo, mä en tiedä mitenköhän mulla liittää toi nafta tänään, että täytyyköhän kyllä mä nyt saatana tän pellon saa loppuun asti. Mä oon pitänyt, nyt kun muuten rupes aattelemaan, niin en tiedä kyllä, että riittääkö. No ei tässä kyllä ihan kauhea kuormitus kylläkään oo, että tää on aika kevyt vetää toi. Mä oon pitänyt nuo samat kierrokset ja mä oon ajanut aika lailla samaa vauhtia ja samoilla vaihteilla. Niin sitten kun se rupeaa pätkimään, niin sit ehkä on jo vähän lopussa. Se on harvinaisen hattumaista, että sit rupeaa uudelleen käynnistelemään tällaista dieselikonetta. Sitten jos loppuu. Mutta tällaistähän tää on. Magnumilla mennään eteenpäin. Magnumilla eteenpäin. Tässä on kyllä ihan hieno äänimaailma tässä 8,3 litrasessa Cummingsin koneessa. No on kyllä aika loistava moottori. Joo. Joo. Rehut saatiin taas tehtyä. Siitähän on taas video tuolla kanavalla. Kun 175 vetää Strautmannin Noukin vaun tai lähinnä silppurivaunua.
silppurivaunusta, jos ihmiset haluaa lisää tietoa, niin se ensimmäinen video siitä vaunun vetämisestä, niin siinä kuvauksessa on vähän tietoa, että minkälainen vaunu se on. Joo. Mutta eihän siinä. Meikäläinen jatkaa niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.